Erinomaista päivää kaikille Anneli TV:n katsojille. Anneli TV:n kautta kuulette europarlamentaarikko Anneli Jäätteenmäen tuoreimmat kannanotot ja eurovaalikampanjan tuoreimmat kuulumiset. Jäätteenmäen mukaan EUn laajentumiskeskustelu olisi nostettava kesäkuun eurovaalien ytimeen ja laajentuminen tulisikin toistaiseksi laittaa jäihin. Hän perustelee esitystä sillä, että unionin laajentumisvauhti on ollut liian kova. Esimerkiksi Bulgaria ja Romania otettiin EU:hun liian hätäisesti. Unionissa pitäisikin Jäätteenmäen mukaan keskittyä nykyisten rakenteiden kehittämiseen sekä ennen kaikkea nykyisten jäsenmaiden hyvinvoinnin rakentamiseen. Ennen uusien jäsenkandidaattien kanssa etenemistä tulisi Jäätteenmäen mukaan pystyä turvaamaan nykyisen unionialueen hyvinvointi. Jäätteenmäki muistuttaa myös, että EU-maiden kansalaisia on kuunneltava. Kansalaisten piirissä käytävä keskustelu unionin demokratiavajeesta on otettava vakavasti. Anneli Jäätteenmäki iloitsee parlamentin toukokuun alun äänestystuloksesta, joka on hänen mielestään parlamentin suunnalta selkeä signaali neuvostolle ja komissiolle, että tasa-arvotalkoissa on viimein ryhdyttävä toimeen. EU:n 4 tulevassa virkanimityksessä on noudatettava sukupuolten välistä tasapainoa, eikä näihin kaikkiin virkoihin voi valita samaa sukupuolta edustavia henkilöitä. Perustusvaliokunnan varapuheenjohtaja Jäätteenmäki vastaa valiokuntansa tasa-arvoasioista ja hän kuuluu europarlamentissa yli puolue- ja kansallisuusrajojen toimivaan laajaan ryhmittymään, joka on vaatinut, että tulevissa EU:n huippuvirkanimityksissä otettaisiin myös sukupuolten tasa-arvo huomioon. Jäätteenmäki on kommentoinut myös SAK:n puheenjohtajavalintaa. Hän huomauttaa, että Lauri Lyly nousi puheenjohtajaksi naisten ansioista. Se velvoittaa Lylyä uudistamaan Suomen suurin palkansaajakeskusjärjestö niin, että se astuu palkkatasa-arvotaistelussa kehityksen kärkeen. Lylyllä on Jäätteenmäen mukaan nyt näytön paikka. Sukupuolten välinen palkkaero on Suomessa EU-maista 5. suurin. Hallituksen ja työmarkkinajärjestöjen samanpalkkaisuusohjelman tavoitteena on kaventaa naisten ja miesten välistä palkkaeroa 5 prosenttiyksiköllä vuoteen 2015 mennessä. Tavoitteesta huolimatta naisten ja miesten välinen palkkaero on kaventunut ainoastaan 1 prosenttiyksikön Suomessa viimeisen 5 vuoden aikana. Hitaasta edistyksestä työmarkkinajärjestöt ja hallitus eivät kiitosta saa. Jäätteenmäki toivoo, että SAK:ssa alkavat puhaltaa nyt uudet tasa-arvon tuulet. Lylyn valinta osoitti, että miesvaltaiset teollisuusliitot eivät enää pysty yksin päättämään SAK:n asioista. Mukaan päätöksentekoon on otettava yhä enemmän naisia. Keskustan suomalaiset europarlamentaarikot toimivat europarlamentissa liberaalidemokraattien ryhmässä. Liberaalidemokraatit toivovat vaaleista vilkasta keskustelua ja toki menestystä myös Suomesta. Anneli TV:n erikoishaastattelussa onkin seuraavaksi ryhmän puheenjohtaja Graham Watson. Good afternoon. We are in London for the ALD group meeting, especially our last meeting before the last session of Strasbourg next week and the last group meeting before the European elections. We are going to interview now Mr. Watson, who is the president of the ALDE group, on Anneli TV. And I'd like to ask Mr. Watson, what are his views on the meeting that we're having now in London? I think this has been a very useful meeting. It's allowed us to define what are going to be the major issues in this election campaign. And it's allowed us to find common cause and unity to go out and fight a campaign together. I think this will be a great campaign for Liberals and Democrats. So you are the elections are going to be good for the Liberals? The elections will be excellent. From the results that Keskusta will get in Finland to the results that we will poll in France, from the results in Romania to the results in Scotland. This is going to be a good election for Liberals. And now finally, Mr. Watson, I'd like to ask you if you have a special message for Anneli TV viewers in Finland. Well, I think it's important that when we go to the polls, we vote for people who come to the European Parliament with good, solid experience of democracy in our different member states. Somebody like Anneli Jäätteenmäki, for example, having been Prime Minister in her own country, having served in so many ways, is somebody who makes a really important contribution to the work of the European Parliament. My message would be, please send her back. She's doing great things here. Thank you very much, Mr. Watson. Eurovaalien kampanjakiertue käy kovaa vauhtia ympäri Suomen. Anneli Jäätteenmäki on kiertänyt ympäri Suomea Lapista etelään ja länsirannikolta itärajalle. Tulevista tapahtumista löydät tietoa Jäätteenmäen kotisivuilta.
kaikille Anneli TV:n katsojille tulevat jaksot löydät Anneli Jäätteenmäen kotisivuilta annelijaatteemmaki.net.